Aikamoinen tarjousviidakko. Miten muka yhdeltä toimijalta ei saa sekä kulunvalvontaa että latausratkaisuja? Siinäpä missä mainitaan tai ratkaisu ongelmiinne. Kahvia. Kiitos. Kiitoksia. E-Parkin latausratkaisu on monipuolinen ja skaalautuva aina hidaslatauslaitteista suurteholatureihin. Kuorman hallintaan voi siis myöhemminkin lisätä laitteita kapasiteettitarpeen kasvaessa. Lisäksi tarjoamme kattavan pysäköintihallintajärjestelmän ja siihen liittyvää kulunhallintaa, kuten ovien ja puomien automaattiset avaukset ja rekisterikilpien lukemiset. No mitä kun meillä on tuolla pihalla ennestään pari lataustolppaa? Ja mitä niille? Joutuuko ne roskiin? Mikä laulaen tulee, se viheltäen menee osaksi uutta järjestelmää. Eikä nyt hyviä tolppia pois kannata heittää. Ensin tutkitaan ja sitten otetaan käyttöön. Hyötyä on monenlaista. Ja oletteko kuulleet CO2 cashbackista? Sillä julkisten latauspisteiden omistajat voivat ansaita rahaa osallistumalla päästövähennysten kaupallistamiseen. Eli käytännössä sähköauton latauksesta kertyvät päästövähennykset muutetaan hyvityksiksi, jotka myydään toimijoille, joilla on velvollisuus kompensoida päästöjään. Tämä ei vaadi teiltä mitään, vaan järjestelmä kerää tiedot automaattisesti ja lähettää ne eteenpäin, jolloin teidän ei tarvitse jäädä kuin tolpilleen odottamaan hyvityksiä. Lopussa kiitos seisoo.